kirjallisuuden kuoptajis lädal oda ja liike falaldat nietabukte. Tämän vuostas nähtäprogrammasta jäivät oda tjällienen nuora kärasonneiden Sara Vuolabai. Ovdalas juolblai ilmaisu diktakirji kärji. Mulla on liivtuunne boine ja mus lägedas Sara Vuolab. Tai nuomi saamegilli lokt, jos hovla neille sa ranghilla Liise ja ovlandilla ovla Adina Sara. Mufa. Kuulis puhtiin teikka. Kiitos. Ovdal juoblai de ilmaidu vuostas diktakirji. Ton debuteri kirjechallin ja ton kirjin omalla kärji. Mutta outo kun mä haalle ton kirjibirte, lyhtsä sama tehti, että muodon alkis challit. Mun on riftimeldi massa jo baja shaddan aistan challimin. Att mun muistan vuotshävet alle kun mun puhetmäkin, että mun liikuikin challit. Lei maanaiskoulussa, kun missä lei takkar challin vahku. Ja dalle mi challimme mainasi ja härjähalaimet jeslaan vui mun sähtä challit. Mutta dalle puhetmäkin, että liikuikin challit. Mutta mun näen mä ei damanga challan päivikirji ja no jo ehkä päivä fertin härjähallat. Ja mä ei fertin dan teo kieva hit teo makkanu voi teo adjo holkusta mitä läs rattis. Ja mun arvidan kun skovlaiket on liikkui för bort det ska stilla i challi ja kuki challosi challi. Joo. Tämä oli universiteetstall puhetmäkin, että takkalla sama sooma. Mutta mun readi garage diktakirji. Tämä alkus lämstan kun mun lämstalla bu challit. Ejan davdaibira ja väsähusai. Nu tällä lämstalla että mun on challan tanne kun lämstalla bu challit. Ja det aliginnan challisfalkursi ja loppes att jag ska att gjorda att det sätta på ett kirji. Nu att det doppe mun on alagandan hem ja no smätt att det shadda kirji. Ja, den kirji suhti att eller mycket tjosas att du sa porran vadat tahmilla du verian. Ja, mun galan dam hui raavas, mun on ferti maidai lämmin hui raavas, ets davdaektui, koda lälämästä muts loosat iesoktodan ja paragat. Mun on just tälle raapsi ja almu hikirji ja puhtu juuredai, tai ollu du juuredai dokubitsi ja teitä hati järjestän looki. No, mun mielestä oli mun on härjänän roftus, että mi jäähui tsehpiäistä muisteli just lämmikkiä ja halvatsvädda i birratte. To hilja nu vättis, mutta leidevus vähän on tänä kolmaket man laakai munan makkar sääni munan giavahan tai man laakai munan väljin huks tai chalsi da oli vähän isoras altkus. Mutta kalmai dan härjähalla med mi huijolludan challisfalkursus. Att to hiljan saa nu värre kun jag almuhitan. No teillä käy sähtä härjähalla. Ja kun te nuo challisfalkursa, det on saddit munidan challis, mun on toimme hädji challilädus ja mun saddin du challis och konsulentat siellä. Konsulentti ja son challi konsulentat siellä kamusa ja mun haalidan das lookhiet sit uusi das mai son challi. Ja det mai det man det schatte att du stat bufta mi schatte. Son challi na. Niellä gidde vars texta mi hastala lohki sähkivuuti. Sähkivuoda. Tifta kiedjidit harvelle nuoleka ja tain täyviä tjauka tjada ironia dovdui ja väsähusai härräi. Lohki pähtsä smiehtadit. Tifta teko arvalad kaskanest. Tai sähtää lohkat enkeldiktan, mutta da tiitolaakai maite siemmäs kulit okti ja käibdi lohk muistelussange. Tainla ouda näpmi
Mutta sama aikaa juora he fattai ennen kuin ofta ainin sais tiftas nubbai. Tahtaa, että lohki uhpas muva vähätsimeltä mun persona juurdasemjun tai väsähusei vuodui maikun son jäivida. Tiftain vuhto ohtsalämme, takkoeska sihke rääksvuuti ja olmuslas kaskavuodeide. Massin, kuodin ja vuolikin tai hemanan lähmai fattat mat juorahuvuit ja kiehtädallujit äänekko ofta perspektiivas. Porran, poeidun, nälkudäpmi, roinadäpmi, tuoda ain idistä teko kommentaaran tuo era namahovun fattaide. Ja laasit ofta väl dimensiona mun persona irs addiu mai ja govidäpmai. Manus ofta mielagidevas debutantta. Modi horui, kodon kuulle, kun mun muistelin tunnidi. Oli huisaama kuullataan. Tämä oli aistan goi mun annu kuhkamai palkanne Charlesiona. Tämä oli huisaama mun kuullat. Adamai challimofta. Ja mä tein anne vara den irstovtu den challima ektu att det on att tuest challi. No jos meillä jotke ei du difta ju, mä bäre don lo hofta difta dal. No merkin, että me sähtä älkiöt. Joo. Och ne volkan daktara luusa. Iesta ahtolat chalistan ratti. Roggalan varas vaimu fjellu ala. Kierkusin. Vai zombia saadan chuolesti ko efter stuhki. Saapat. Weshat. Ja tästä ruska lihta jammas liintsi. Tän tiiftisellä mun teo Higgan vajjutaan toltu muuta lääko ko bakkus fert den där anuhi vihkin uppis ja muuta lääko nuliksta fert nolla di äläs tan uppi olla mods ja massa deo chaihit puetai beli kanske da lää aistan pieli ma läät hiepat ma orrit aistan deo bastut ta hie no, pieli maida ei kanske nu liiko, että det färt chai nubbai. Ja dan att de färt just ai kwadjo virkki det färt de ni pesa eredas att färt lämin ravas. Ja det läda att modat nubbi haltsalanja diadun moda valdavan vesta ja aistan valda och dådasta maidon luot. Että dan munan kanske härlidan där så att hodan att man bafsta lä just i valde dådasta ja just i att ända i horo admin alamalakai. Ja dan mun magia han vähän täkär grovassa saani. Sen chalisti ratti ja sen täällä huibaafts. No ja kun mun lohkin tämän tifta, mun teo doudin tämän baktsi min lääjään. Just tätä baaftsas mi dusleda kulledan jälkodan vattu ehto, mutta toppela sihkari hieräkin era baktsa ma mai shad parktien. Ja muuta pari chuopstas lintsi edetä suaita te doud hatte det hivaranu. Addedunu buuris. Ja muhtumin että muuta tustedu. Kun on tiedä magalaan ollut minkä vihkiuudesta. Ja olen läämaida nuudana. Da vuodet hati kalga lämin raavas. Att gagsit muit läminden tää testillä tästä muistlita milää. Mutta det ei chatte mo alga vält hueste mo alga vähkin tai Mohatsit. na. Mun jutsin. Mun mielestä sillä tuestilitten oudan buktan ja mun el chuodze de hui ja jutsin Sara rehu tän on väsihan. Jos mä jotken uppidifta mä ton väljin tämän vuoden lukt. Joo. Tämä luon tämän kuhkitievsta. Se on tjehpä ofta ruspi uutta jorbala saide.
ohtsa lähkiskääps ja gadsulas olgutsa eeret. Ludde alguskuefts tuhki ja lastod sähpä aas his pihtäide, oudel kun jafkstalai päisten lahkai. Skuufas ohtsalan unnimus tietsäbaste, manja rahpu varruas kaara margarina. Tjuvtiin juhta ja siirdysalan baanumelde. Ja doudamu vesthahku löitä, taas kun baanu leggoni skuata, ja daaha uutse beide pierali. Taas räis pardi kuahta boramusa. Kilava lauhki pihtai leggsa ala, ja rahpulei choomide, vai baanavuodus shad kohpit. Taida loktsta kuektis lintsis tuhka pirku, ja diktalai liivalit, tassa ja baanavuodus pihtsukuahta. Laasi hasta mangimus paadshuusoi, ja kilava pihpuri ja sälti. Ko aina mu sistullus paraga pahksis, te mihtila glaasavuudui tjäädsi justa mihtilan saraga tässai, ja tiskilan baannui. Oktanaagu ereda, te rätsä margarina, pihpuri, sälti ja sihkula bevdi. Ko määlisla kiksan, te loktstalan siidui, ja lebbe buudis sijohuvun sistuollut hallarskaala. Vilks hähkalastuivun tuukaalde läh lahtjufun, kaafal ja niibi, ja läsas on lukti lihti. Dikta tjäbbä vuingastahtit. Wedsta vähä. Annal tjasku. Tossa ei gole kalamui. Saada majuntis itästä saakka. Mun on viggan teologt. Det är tjugit ofta kad hui täällä stau mai iänasappaistan teo pariks mietkähtä että äijä pienu mento olluaistan shataasa tambotsku iäraide lähvastat huistöräshi aistan ta shadda hui tehaladjan ja danla mun mai viggan teo jäntä oadjut että ta mihtilalla hui tärkil ja puhaksitsui shad nu puere että daano adjut mutta da miljää hui saamelan ja tieftan lämai että tan chalis faljufkus de leimin jauhku hui juhkasan Vai das må add tämän tieftan? No, mitä manko miiden täällä me kommentaarai, mistä man chalai kommentaarai, te liidat oktoja kun liidan tää tulkkuna, että täällä borran vattui birra, mistä gojo linnu tärkil ja mihtidi ja jalkan äänekoda millei ja na, jäde luopste lihkai iat naulan bortan. Tämän botskodat ta nubbiussili fasten ta tulkundan laaka ja että la räksuoda pirra. Ja tälle laistan että häälilitsi että gagsitti shad nubuere määlis. Ja että gagsitti shad nubueredat. Mutta te ei puetan ta holmuski gagai puetat. Ja ta sähtämaidla nuot. Onhan pia hirskuudekelaan oosi ofta koko allt helli nuppinor, mutta on tapsa vähän smakkarge sistuolu taasa tehe. Nuotte saada puerre oktavuotta. Laakal tietysti sähtädän laakajad ja saihtella että makkan mielas olmus lägo lohka. Tämän kallan, tämän on täällä ahpan, että aistan huisoima kuulat muu olemalla tulkuun. Ja maitan ja mutta on että makkan mielestä on läht muuta heiva puermuus hoon. Kuulma tiktama jotnai klokt. Joo. Tällä siidu oktilu okta. Joo. Joban gaun irki. Änä väl häihtalan. Mai porran vattuin. Tanja diftan mus läht ollu räksvoda diftat tän kirjis. Mutta mun innat ai nu saka diettuahan tai innat nu aistan taida bitchan nol fokusa
Siikkedan kirjan muhemista ja maitai sosiaalimedioon. Ja lää tonne go mun mielestä lää vähän vättis hallat räksvuoda biira. Ta fäddalla mun mielestä vähän loos ja maitai vähän muuras. Mun saatan deuske hallat, mun saatan hallat iäjan delvisuoda biira ja iäjan daavdai biira hui raapasit. Tan sievasko mun ta lää muu päivälos, aisan mun ta lää mun ellin just täällä. Ja mun on pakkuis fertin teo ahpat. Ja aisan bitch sääni ta mieltä läs. Mutta ta teusan vältä nu ollu mus viejui ta vattut ja ta räksvuotta ta vähän pähtsä vähän loppili ja ta laajan på duachis mus. Nyt mun että pääsän nuoistan nuollu iärädak ko iäjan davdai kähtseliten tää nada ju niin parakat. No. Då går man hala med just en räksvuotabirren. Räksvuotalla aalu äikigoidil. Ja tän oktavuos lädu borran vaaddu me ofta lakai zaggadu. Mutta eräillä fas erädengat. Mutta meillä ballu tahati dohke houvate nuppikalga. Sunni liikut dohke su heiju ja buuri peelion. Sähtlä erädaabda tai erävattut. Että tällä hui universella tähketän lahkajatte tunnilla da porran vaaddu. Mutta orkoon taku vähän massimin et nuora vuoda ellimis uusi, kun tuus lämä porran vaaddu ikke päälle räksvuodan rähkäs, mutta on jokin boot hieraldaa hiamma. Toni mun längiä vältän tämän joban kaunihirki, että tällä tekee hieraldaa mai mun ähtjulantoille tälle. Että tällä joo mun tovdan, että mun nämmassan, että tämä porran vattut, että hui ollu muu hehti ja det on, että munin aastskiftet tai in päälle chan oktavuodaida ja obanassi ja lämmin melde just läht tahpahuusta ja että tällä det on, että tämä muu rädje hui ollu ja tämä on lämmumai viikan adjutan difts oudan tällä ulimilla, että en lähvel häihtelän mai porran vattuin, että in päälle, in asta, että mun on färte vähän just täällä färte den där vähän ueritit. Mutta mun jahkan saada, kodoi porran vattuin häihtelehki. Mun on aika sihka doppela muhtunkin anjas häälitä donjoa ja liikkudu. Vaikka tuus lääkkä porran vahtut, kun otetaan vähän vaidut. Mun ei psyhkadas. Ja tällä dikta, 4 dikta siidukuhtelui jäljä. Joo. Kollegiraatiin iai, rookulaskielai aanuhit, että oanji muu. Ja läs läämai tämän challusis, että häälidi paat oinusi, että ta lääjöitä las, että kun lääpuot salmas vuota, että on vähän leo kahtsa ulkoselvulas. Ja aista niin antaa merksati häälit lihkä oinu ja gullut. Että ja läs lääjö saaka läs, että aanuhit. Tällä lääjö jäudan viekka kuhkas, että häälidivt paat oinusi. No. Ja tällä alle lossa haanuhit. Odotteko pahkemin? Mutta tämä on mun viikon. Läkö tässä me saakka kauna hiedä sai toppetan servodas? Joo, mun judsan, että tämä on ihan just lähtaavda tai mihkiäistän just lähui jaskan ja munnan. Että on myös vähän lahpo.
tan chora siis eller hibutan shura siis mial de läs bira siis att det där lä vähäde että tällä vättis den där kauna sai ja maita ei käibili sai että no tällä taas maissa. Mutta on kyllä kaunan sai. On tälläin kirji, on halmoa, on saastalan, on lämmös medias, on kyllä tällä rivenals vähän sai, no tätä kalkkal tiettitu ja ainittu. Joo. Jälle mange mus diktama jäi klok tällä siitu kolmalle kolama. Joo. Chaggila skalju. Lägga gielan jora har suot mai kaska. Kuora halla da saragas mava moki. Joo. Oba finnis. Perus kähtä att det ladus badhus. Ja vanja diftan munjala läht huijelhusan lähtikta. Tällä aistan teo muistella että puokka ei on lää arvo että toppe onkin lää muhtunkin jo aina ja ki kulla ja ki aistan aina tai peiliidusmat aistan siikki tai puuri ja häyspeili ja valdaluun niemot on läht. No ja mun judsan munjala läht erinomaisesti lämmäs tuariaan att kun mun kuhki häikilan toudan teo skaljun tai teo tekär olkus että vaikka kanske munin toivdatilan ollas laasta ja in tuoda vai puerre tai te mun saatanaissan gäht ja judsitaan että loppelää muhtunkin jo aina muu ja aina arvo muusmai. Ja kun mun gähtsendi skalju ja mus mihti, makka doimalla skaljus. Skaljus lämmä ei doima sujit. Tamidalla siste nuot tästä mai doima. Jällä hui vehksit. Ton hui vehksit mun mielestä challenge ja tahat ton lihkä oikulla jälleen tuusi hastalus mattuus läät eller lämmäs att lihkä ton anjat. Mun lään tehalas. Muhtuma mielestä mun. Ja mun kafärdi loktoon niille suihtahas. Tämä on kalakteet. Mutta taas ouda kun mä luophe, no että mulla on juuri takat puhtaikeiden challin varpus ja jällimessä. No mun on challimin, mutta mun vedin mest ainit puhtaas kirji. Mun judsan että mun täällä challan huidana fridja ja hatte in biament oluerda mun shaidasa. Ja mun jaakan että just mun juhkan dan lahka ja että la shadda boere ja että shadda tekär chalus mai mun innus mieta että kaksi lämin nu perfekta la je. Että mun vähän jään doi verda mun shai. Just salalan chalus aikitui mai että. No saada mun teidän tuon läht hui tärkelis on, mutta kun tuon luot vähän jäiti huoltamusena, tahla vielä allin liike. No, ja tähän liitan saada kiihtittua, kun tuon servetään kirjallisuutta saastallami ja mun saavan ollut luoktaan tuon kirji. Aina täällä tuonna fitnin, missä mä e-kirjeen nuotetaan sähtälästä e-book-chukis en oas. Joo. Ja liikku challimin ja jällimin.